Hei, mä oon Paavo Huotari Helsingin yliopistosta ja Vanhan testamentin eksegetiikan osastolta. Toisin sanoen Raamatun tutkimuksesta on kyse. Israelin pääministeri Benjamin Netanyahu puhui Yhdysvaltain senaatin ja edustajanhuoneen jäsenille heinäkuussa 2024. Hän sanoi seuraavaa. Nämä mielenosoittajat huutavat joelta merelle asti. Moni heistä ei kuitenkaan edes tiedä, mistä joesta ja mistä merestä he puhuvat. He eivät saa hylättyä arvosanaa pelkästään maantiedosta, vaan myös historiasta. He kutsuvat Israelia kolonialistiseksi valtioksi. Eivätkö he tiedä, että Israelin maa on se paikka, jossa Abraham, Iisak ja Jaakob rukoilivat, jossa Jesaja ja Jeremia saarnasivat ja jossa Daavid ja Salomo hallitsivat. Lähes 4000 vuoden ajan Israelin maa on ollut juutalaisten kotimaa. Se on aina ollut kotimme. Se tulee aina olemaan kotimme. Tässä esityksessä mä ajattelin puhua Raamatun käytöstä Israelin ja Palestiinan konfliktista ja aiheeseen liittyvistä ongelmista ja valtakysymyksistä. Sivuan myös Raamatun tekstitutkimusta, jonka asiantuntija itse olen, joka tarkastelee laajasti Raamatun teksteihin sekä Israelin Palestiinan alueen muinaista historiaa koskevaa tutkimusta. Kimmokkeen tähän aiheeseen on yllättäen antanut tämä käynnissä oleva konflikti Israelin ja Palestiinan välillä. Julkisuudessa ja sosiaalisessa mediassa ja aika monissa muissakin foorumeissa ja kirjoituksissa, niin uskonnollisissa kuin sekulaareissakin yhteyksissä nousee aika usein Raamatun tekstit esille, kuten tässä. Julkaisen kollegani Kirsi Valkaman kanssa aihetta sivuavan yleistäysen tietokirjan tässä piakkoin. Israelin ja Palestiinan nykykonflikti on seurausta 1800-luvulla käynnistyneistä kehityskuluista. Tämä on tärkeää todeta alkuun. Mutta näistä konfliktin juurisyistä huolimatta, jotka ei sinänsä ole uskonnollisia, niin tässä nykypäivän konfliktissa käytetään tosi paljon Raamatun tarinoita poliittisten tarkoitusperien ajamiseen. Konfliktin näennäisiä juurisyitä etsitään tietoisesti paljon kauempaa muinaisuudesta kuin pitäisi. Taustalla on ihan tietoista väärinkäyttöä, jolla voidaan ajaa poliittisia tavoitteita, mutta sitten toisaalta keskustelussa on myös ihan tämmöistä vilpitöntä tietämättömyyttä, joka kytkeytyy uskontoihin ja historiaan. Tieteellinen Raamatun tutkimus ja arkeologinen tutkimus avaavat aika erilaisen ikkunan tuohon muinaiseen historiaan, joka näyttäytyy hyvin erilaiselta kuin ne poliittiset väitteet, mitä tässä nykykonfliktin yhteydessäkin aika usein kuulee. Ja tämä on aivan päivän selvää, vaikka muinaista maailmaa koskevat tutkimustulokset on tietenkin vaillinnaisia. Mediassa, eritoten Suomessa, käsitellään aika vähän piilouskonnollisia väitteitä, jotka on puettu historian kaapuun. Se saattaa johtua siitä, että toimittajilla on tietynlaista haluttomuutta koskea aiheisiin, jotka tarkastelee uskontoa. Uskonnolliset argumentit ne ei tietenkään ole tämmöisessä ulkopoliittisessa keskustelussa missään mielessä valideja, mutta ihmisten itseymmärrykselle niillä on aivan valtavan suuri merkitys. Juutalaisuuden ja kristinuskon sisällä, ja ei siis todellakaan kaikki ryhmät ja kirkkokunnat, vaikuttaa tällä hetkellä hyvin näkyviä ja vaikutusvaltaisia liikkeitä, joissa vedotaan juuri hebrealaisen Raamatun kertomuksiin. Ja tätä nykyistä näkyvyyttä selittänee myös aika paljon se, että nykyisten Israelin valtion ja Yhdysvaltain valtion hallinnoissa on juuri nyt tosi korkealla tasolla kannatusta näille uskonnollisille perusteluille. Raamatuskertomusten niiden uskotaan kuvaavan historiallisia tositapahtumia ja niissä mainittujen Jumalan lupausten uskotaan olevan edelleen voimassa ja koskevan nimenomaan nykyaikaa. Erityisesti evankelikaalisten kristillisten liikkeiden parissa Israelin valtiolla ja alueen nykytapahtumilla on hyvin suuri merkitys. Ajattelu, jota voidaan kutsua tällaiseksi kristilliseksi sionismiksi. Ja sen parissa Israelin valtion syntyminen 40-luvulla se kytkeytyy vahvasti tällaiseen lopun ajan odotukseen. Pari viikkoa Hamasin terrori-iskun jälkeen Benjamin Netanyahu, Israelin pääministeri, puhutteli kansaa seuraavasti. Sitaatti alkaa. He haluavat hyvityksen murhaajilta
jotka tekivät kauheita tekoja meidän lapsillemme, naisillemme, vanhemmillemme ja ystävillemme. He ovat sitoutuneet hävittämään perin pohjin tämän pahuuden maailmasta meidän olemassaolomme vuoksi ja lisään koko ihmiskunnan vuoksi. Koko kansa ja kansan johtajat tukevat heitä ja luottavat heihin. Muista, mitä Amalek teki sinulle. Me muistamme ja taistelemme. Sitaatti päättyy. Lausahdus, muista mitä Amalek teki sinulle, on hebrealaisesta raamatusta, jota siis tämmöisessä kristillisessä perinteessä kutsutaan tietenkin vanhaksi testamentiksi. Lausahduksessa on kyse Mooseksen sanoista raamatussa kuvatulle Israelin kansalle. Tässä epähistoriallisessa tarinassa Mooses muistuttaa israelilaisia siitä, mitä amalekilaiset tekivät heille Refidimissä, kun he pakenivat Egyptissä. Hebrealaisessa raamatussa amalekilaiset ovat yksi tämmöinen raamatun Israelin viholliskansa, jotka asuttaa Kanaanin maata. 5. Mooseksen kirjan tekstikatkelma jatkuu sanoilla, jota Netanjahu ei enää siteraa. Kun Herra teidän Jumalanne on antanut teidän päästä rauhaan kaikista ympärillä olevista vihollisista siinä maassa, jonka hän antaa omaksenne, pyyhkikää pois maan päältä amalekilaiset ja heidän muistonsakin. Älkää unohtako tätä. Historialliseksi taustaksi on ihan hyvä sanoa, että amalekilaisista ei ole jäänyt mitään raamatun ulkopuolista aikalaismainintaa. Emme siis tiedä, onko se nimi vain tämmöinen keksitty kirjallinen ilmaisu, pseudonimi, joka jossain määrin viittaa tiettyihin vihollisheimoihin tai vihollisiin ylipäätänsä. Mutta oli miten oli, niin amalekilaisista on tullut eräänlainen tämmöinen vihollisuuden symboli raamatussa kuvatulle Israelin kansalle. Ja tänä päivänä tuota vihollisuuden symbolia on pyritty myös, eli amalekilaisten viittaa on pyritty myös laittamaan palestiinalaisten ylle kirjaimellisesti. Vaikka Netanjahu vertasi tässä vain Hamasin joukkoja amalekilaisiin, niin retoriikka on kyllä niin kuin tosi tarkoin harkittua. Israelin äärikansalliset uskonnolliset ryhmät ovat aika pitkään halunneet jo tulkita, että amalekilaiset ovat nykypäivän palestiinalaisia. Ja pyhät tekstit, joissa kuvataan yksittäisten kansojen tuhoamista, niin ovat tietenkin tällaisissa nykypäivän rinnastuksissa tosi haitallisia. Ja tosi kannattajat tietenkin tietää, mistä puhutaan, mutta suurelta yleisöltä mainita amalekilaisista menee tietenkin ohi. Kyse on ihan tämmöisessä konfliktissa tämmöisestä niin kuin tietynlaisesta diskurssityypistä, josta niin kuin raamatun viholliskuvia otetaan nykykansoihin käyttöön. Tässä vaiheessa on varmaan myös syytä perehtyä nimen Palestiina historiaan. Nimen, siis Palestiinan nimen, ei sen kansan. Historia johtaa 3000 vuoden taakse ja sellaisen muinaisen kansan kuin filistealaisten alkuperän juurille. Egyptistä löytyy 1800-luvun alkupuolella tekstejä, jossa mainitaan sellainen ihmisryhmä nimeltä Peleset. Ne ajoittuvat vuoden 1150 ennen ajanlaskun tienoille. Assyrialaisissa teksteissä 800- ja 700-luvulta ennen ajanlaskun alkua mainitaan Egyptin rajalla sijainnut poliittinen yksikkö nimeltään Palastu tai Pilistu. Hebrealaisessa raamatussa filistealaiset tunnetaan nimellä Pelistim. Filistealaisten kaupungit oli jo aikaa sitten hävitetty, kun kreikkalainen historioitsija Herodotos kirjoitti 400-luvulla ennen ajanlaskun alkua ajoittuvassa historiateoksessaan, että Foinikian ja Egyptin välissä on alue nimeltään Palaistiin. Hän tarkoitti sillä sen ajan Syyrian eteläistä osaa, joka rajautui lännessä Välimereen sekä idässä Jordanjoen laaksoon ja Kuolleen mereen. Rooman keisari Hadrianus kuvassa perusti vuonna 135 jälkeen ajanlaskun alun provinssin nimeltä Syyria-Palestiina, johon roomalaisia vastaan kapinoinut Juudea liitettiin. Ja nimi vakiintui vähitellen tarkoittamaan maantieteellistä aluetta eteläisessä Levantissa ja lyheni usein muotoon Palestiina. Näiden filistealaisten aluetta kuvaavan Raamatun Joosuan kirjassa kuvataan Raamatun Joosuan kirjassa seuraavasti. Alue, joka alkaa Sihorista, Egyptin itärajalta ja ulottuu pohjoisessa Ekroniin saakka, kuuluu Kanaanin maahan ja sitä hallitsevat 5 filistealaiskaupungin: Gaasan, Astodin,
Askelonin, Katin ja Ekronin päämiehet sekä etelässä asuvat avvilaiset. Tässä Joosuan kirjan tekstin edellä kerrotaan, että tämä alue oli aikoinaan filistealaisseutua, mutta myös todetaan, että se alue on yhä valloittamatta. Sanottakoon tässä, että Joosuan kirjan maininta näistä 5 filistealaiskaupungista on siinä mielessä tosi, että se on ihan historiallinen muistuma muinaisesta filistealaisalueesta. Oheinen kartta kuvaa tätä muinaista Israelin ja Palestiinan aluetta ennen ajanlaskun alkua. Ja nuo kyseiset 5 kaupunkia, niin ne sijaitsee läheltä tuota nykyistä Gaasan kaistan aluetta, paitsi tietenkin muinainen Gaasan kaupunki, joka sijaitsee nykyisen Gaasan kaupungin alla. Tähän hebrealaisen raamatun ajatukseen, että myös filistealaisten alueen luvattu Israelin kansalle vetoavat nykyään sionistiset ääriryhmät, jotka vaativat Israelin hallitusta ottamaan Gaasan kaistan ja jälleen haltuunsa. Ajatusta tuetaan esimerkiksi sillä, että hebrealaisen raamatun Samuelin kirjassa kuningas Daavidista kerrotaan, että Daavid voitti ja kukisti filistealaiset ja teki lopun heidän vallastaan. Kuvaukset kuningas Daavidin näistä laajoista voitoista Juudaa ympäröivillä seuduilla ovat kuitenkin mitä todennäköisemmin hyvin epähistoriallisia kertomuksia. Ja näiden kertomusten syntyajankohta sijoittuu paljon myöhempään aikaan, jolloin Juudan kuningaskunta ja filistealaiset olivat jo tuhottu 500-luvulla ennen ajanlaskun alkua. Ja samalla myös tämä varhaisempi historiallinen todellisuus oli jo unohtunut. On selvää, että muinaisten filistealaisten yhdistäminen tämän päivän palestiinalaisiin ei ole mahdollista, vaikka nimellä onkin selkeä yhteys. Mutta jälleen kerran Raamatusta otetuksi viholliskuvaksi se on kuitenkin kelvannut amalekilaisten tavoin. Kun puhutaan Israel-Palestiina-alueen muinaisesta historiasta, yksi tarina nousee esiin. Tarina myyttisestä kuningas Daavidista ja hänen muinaisesta kuningaskunnastaan. Uskonnollisessa narratiivissa, joka vaikuttaa monien uskonnottomienkin ihmisten ymmärrykseen Lähi-idän muinaishistoriasta, on se, että kuningas Daavid valloitti Jerusalemin kaupungin ja teki siitä Juudan ja Israelin yhteisen kuningaskunnan pääkaupungin vuonna 1004 ennen ajanlaskun alkua. Ja Raamatusta löytyvän ensimmäisen kuninkaiden kirjan mukaan kuningas Daavidin poika Salomo laajensi tätä aluetta. Tässä Raamatun tarinassa Jahve, Jumala, lupaa Daavidille, että hänen jälkeläisensä hallitsevat kuninkaina ikuisesti ja Daavidin dynastian valtaistuin tulee sijaitsemaan aina Jerusalemissa. Ja aika monissa maailman historiikeissa ja yleistajuisissa tietokirjoissa Daavidin kuningaskunnan historiallisuutta pidetään tosiseikkana ilman mitään kriittistä arviointia. Asiassa on kuitenkin se ongelma, että arkeologinen tutkimus ei pysty osoittamaan toteen tällaisen kuningaskunnan tai Daavidin tai Salomon hallitseman kuningaskunnan olemassaoloa. Historian tutkimuksessa tämä arkeologinen tutkimus on tietenkin aina se ensisijainen tietolähde ja tekstilähteet tulevat toissijaiseksi, koska ne tietenkin kertovat enemmän sitä ihmisen maailmankuvasta ja myös jossain määrin siitä historiastikin, mutta hyvin värittyneestä näkökulmasta. Hebrealaisen raamatun Samuelin kirja ei edusta historiankirjoitusta, vaikka kyse onkin aidosti historiallisesta dokumentista. Me tiedetään tutkimuksen pohjalta, että alueella kyllä vaikutti 2 eri muinaista kuningaskuntaa, nämä historialliset Juuda ja Israel, jotka näkyy oheisessa kartasta. Israelista tuli merkittävä kuningaskunta 800-luvulla ennen ajanlaskun alkua ja Juudasta heti seuraavalla vuosisadalla. Tämä on ihan todennäköistä ja hebrealainen raamattu sisältää hyvin paljon muistumia tästä ajasta. Daavidin ja Salomon historiallisuus ovat kuitenkin epävarmoja. Ja tämä ei tarkoita sitä, etteikö Daavid ja Salomo voisi olla historiallisia henkilöitä, mutta heidän kirjallinen versionsa on selvästi liioiteltu ja hyvin myyttinen ja legendaarisia piirteitä täynnä. Eikä ole oikein mitään historiallista näyttöä, jolla edes spekuloida. Mutta mistä tällainen käsitys tai myytti yhteisestä Israelin ja Juudan kuningaskunnasta sitten tulee, johon myös tämän päivän konfliktissa usein vedotaan? Se saattaa liittyä muinaisten Juudan ja Israelin kuningaskuntien väliseen kamppailuun poliittisesta tai uskonnollisesta valta-asemasta. Vaihtoehtoisesti se on myös voinut vastata tarpeeseen, kun Juudan kuningaskunnasta tuli uusi Israel tilanteessa, kun
Assyrian imperiumi oli tuhonnut varsinaisen Israelin kuningaskunnan ja sen pääkaupungin Samarian. Tuolloin tuolta Israelista kohdistui suuri pakolaisaalto Juudan kuningaskunnan alueelle. Ja tämä kertomus myyttisestä Juudan ja Israelin yhteisestä kuningaskunnasta ja sen kuninkaasta Daavidista, joka hallitsi Jerusalemissa, niin se saattoi tarjota semmoisen mahtipontisen historian kertomuksen niin juudalaisille kuin israelaisille. Juudan kuningaskunnasta tuli 500-luvulla ennen ajanlaskun alkua sitten Babylonian imperiumin vasalli, kunnes babylonialaiset tuhosivat Jerusalemin ja sen temppelin vuonna 586. Babylonialaiset pakkosiirsivät osan väestöstä Babyloniaan. Tämä Jerusalemin tuho ja kansan pakkosiirto on ehkä merkittävin historiallinen kriisi, joka on vaikuttanut hebrealaisen raamatun kirjojen syntyyn ja kehittymiseen. Minkään uskonnon ensihetkiä on vaikea määritellä, mutta voidaan kuitenkin arvioida, että näiden Juudasta pakkosiirrettyjen keskuudesta alkoi kehittymään ajattelu ja tavat, jota voisi kutsua juutalaisuudeksi. Näillä historiatutkimuksen tuloksilla ei nyt tietenkään ole mitään merkitystä nykykonfliktin kannalta, mutta tietoisuus niistä voisi kyllä ehkäistä raamatun väärinkäyttöä nykykonfliktin osana. Entäpä se sana Israel? Tiedämme, että se on historiallisen Israelin kuningaskunnan nimi, kuningaskunnan, jonka pääkaupunki oli Samaria. Tiedämme, että se oli lisäksi Jahve Jumalaan uskovien joukko, jota nimitettiin Israeliksi, myös sen jälkeen, kun Israelin tai Juudan kuningaskuntia ei enää ollut. Israel on siis myös varhaisten juutalaisten yhteisö. Ja vuonna 1948 itsenäiseksi julistautunut Israelin valtio otti käyttöön saman nimen. Jos nämä kolme asiaa pystyttäisiin pitää jossain määrin erillään, niin elämä tänäänkin voisi olla vähän helpompaa. Entäpä sitten hebrealaisessa raamatussa? Israelia käytetään hebrealaisessa raamatussa erittäin monessa eri merkityksessä, mikä aiheuttaa paljon sekaannuksia. Se on patriarkka Jaakobille annettu nimi. Näissä hebrealaisen raamatun tarinoissa hänen 12 poikansa jälkeläisistä muodostuu Israelin 12 heimoa. Jaakob saa sen nimen, kun hän tässä yhdessä kertomuksessa hän painii Jumalan kanssa ja hän painii siinä niin hyvin, että Jumala sanoo Jaakobille, että sinua ei enää sanota Jaakobiksi, vaan Israeliksi. Ja se kirjaimellisesti se nimi Israel tarkoittaa painimista Jumalan kanssa. Hebrealaisen raamatun tarinoissa Jaakobin 12 pojan jälkeläisistä muodostuu tämä Israelin kansa, josta joskus erotetaan Juuda. Ja lisäksi tosiaan Israelia käytetään sitten tästä myyttisestä niin kutsutusta yhdistyneestä kuningaskunnasta. Kenties tunnetuin Israelin maan rajat määrittelevä hebrealaisen raamatun kohta on kertomus siitä, kuinka Jumala tekee liiton Israelin kansan myyttisen kantaisän Abrahamin kanssa, siis Jaakobin isoisän kanssa. Tässä epähistoriallisessa kertomuksessa tiivistyy useita hebrealaisen raamatun teologian keskeisiä kysymyksiä. Jumala antaa muun muassa lupauksen maasta. Sinä päivänä Jahve teki Abrahamin kanssa liiton ja lupasi hänelle: sinun jälkeläisille minä annan tämän maan, Egyptin rajapurosta Eufratin suureen virtaan saakka. Ja tuossa kun karttaa katsoo, niin siellä Egyptin rajapuro on toi joki Wadi al-Aris, joka menee tuosta Gaasan rannikkoa, kun mennään alaspäin. Ja sitten ylhäällä taas on sitten Eufrat-joki. Nämä Raamatussa kuvatut muinaiset rajat sekä maa-alueet, joita Israelin kansan kantaisille on luvattu, tai joita myyttiset kuninkaat Daavid ja Salomo hallitsi, on tulleet osaksi myös tämän päivän geopoliittista argumentointia. Ja muun muassa uskonnolliset nationalistit Israelissa ja kristityt sionistit yleisesti katsovat, että Israelin valtiolla on oikeus hallita niitä maa-alueita, jotka Raamatun Israelille on luvattu. Ja ei siis tehdä eroa sen Raamatun Israelin ja nyky-Israelin välillä. Tämä hebrealaisen Raamatussa Abrahamille luvattu alue sisältää myös Gaasan kaistan ja länsirannan. Ja tämän vuoksi tämä ajatus itsenäisestä Palestiinan valtiosta tai kahden valtion malli on mahdoton ajatus tällaisille ryhmittymille. Ja ajatus aika pitkälti yksinkertaistetaan väittämäksi, että
maa kuuluu sille, joka siellä oli ensin ja jolla oli valtio. Ja tällä tietenkin viitataan tähän kuningas Daavidin 3000 vuotta sitten perustumaan Israelin kuningaskuntaan. Kiitos.